tulee Mila paikalle. Eli tervetuloa ja tänään puhutaan lomasta. Sä jo vähän kerroitkin, että sulla alkaa nyt loma ennen kuin sitten tulee muutoksia. Eli alkaako sulla loma virallisesti maanantaina? Joo, minun loma on minun loma alkaa ensi viikolla, mutta minä en aio mitään nyt, koska meillä on pieni poika ja tänä vuonna me viitämme lomaa Raumalla. Raumalla kotona. Raumalla kotona, jo. Joo, mutta onneksi nyt on ihana kevät ja aika, tai oikeastaan nyt näyttää jo ihan melkein kesältä, niin on ehkä, voi olla onnea, että loma on nyt. Milloin sun loma loppuu? Minun loma loppu on kesäkuun mennessä. Kesäkuun loppuun mennessä. Loma loppu kesäkuun mennessä, joo. Ja heinäkuusta alkaen minä alkan uuden työn. Kyllä. Eli mä lisäsin tämän ton kesäkuun loppuun mennessä, niin siitä joku sana jäi pois. Eli kesäkuun mennessä, jos sä sanot, että kesäkuuhun mennessä, niin se tarkoittaa sitä, että toukokuun loppuun asti ja sitten ennen kesäkuuta, mutta kesäkuun loppuun mennessä, niin sitten se on tarkempi. Joo, Joo. olen. Mitä sä ajattelet, onko sulla pitkä loma? Joo, minusta se on tosi pitkä loma, koska aikaisemmin minulla ei ole loma vanha ja uusi työn välillä. Ja Joo. nyt minulla on enemmän kuin kuukautta ja mä olen iloinen, että minä voin viettää paljon aikaa perheeni kanssa ja tänään on lämmintä ulkona, melkein kesä. Se on tosi hyvä aika olla ulkona. Se on ihanaa. Voi viettää aikaa ulkona ja nyt kun sä olet vielä siellä Raumalla, niin siellä on ihana meri lähellä. Tosi kaunista. Joo, Kyllä. minä tykkään mennä Poroholmaan, Joo. Jos sinä tiedät tästä paikasta. Joo, mä olen joskus lapsena ollut paljon Raumalla, koska mun ystävän perheen mökki oli siellä, niin siellä mä olen ollut aikaisemmin. Ja tuossa mä kirjoitin tuonne myös, että mä pidän lomaa. Eli voisitko sanoa, että pidän kesäkuussa mun loman? Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan, jos mä sanon, että mä pidän loman?
Jos minä sanoa mä tykän, minun täytyy sanoa lomasta. No joo, voi olla niinkin, mutta kun sulla on tässä, sä sanoit, että mä tykkään mennä. Mä tykkään mennä, niin toisen verbin kanssa ei tarvi sanoa. Mut sä voit sanoa, miten sä sanoisit, että mä tykkään ja sitten Poroholma. Ilman verbiä. Mä tykkään Poroholmasta. Kyllä, joo. Mutta kun mä sanon, että mä pidän loman, niin se ei tarkoita, että mä rakastan sitä. Vaan mitä se tarkoittaa? Järjestää. Esimerkiksi järjestää. Niin. Joo, Mä ymmärsin. pidän, joo. Koska toi pitää-verbi, se on tosi vaikea. Ja me voitaisiin ottaa siitä. Vinsi. Moi, mä. Moi. Haluatko olla nyt? Tämä on YouTube-tunti. Haluatko olla nyt vai Haluan. tuletko? Joo. You can attend Haluan. now also, but your own class will be Okay. after 1 hour. Both are okay, but this will go to YouTube. If you want to go to YouTube with us, it is okay to stay here. But your yeah, pardon. Ja haluatko puhua meidän kanssa nyt? 17, mä kirjoitan Vinsille, että 17.30 next class. Okei, hän lähti sieltä. Joo, no me voidaan jatkaa Dima sun kanssa. Eli kun mä sanon vaikka, että no mistä pidät? Mistä sä pidät? Nyt Dima, sä olet yksin. Esimerkiksi minä pidän Suomen kesästä. Joo, minä pidän Suomen kesästä. Se on hyvä. Ja mitä sitten, jos vaikka, mitä sun täytyy tehdä kesällä? Mun täytyy. Minun täytyy, minä en ymmärtää kysymys. Minun ei tarvitse tehdä mitään No se on ihan kesänä. Joo, se on ihan hyvä. Joo. Mun ei tarvitse tehdä mitään kesällä. Se on ihan ok. Mä haluan positiivisen. Mitä sun täytyy tehdä? Täytyykö sun levätä? Joo, minun täytyy levätä ja esimerkiksi matkustaa ulkomaille Joo. ja viettää paljon aikaa perheeni kanssa ja leikkiä minun tyttöni kanssa. Kyllä, joo. Ja mä kysyin tätä siksi, että nyt me voidaan vaihtaa tämä sillä tavalla, että mun täytyy levätä, niin voi sanoa myös niin, että mun pitää levätä, ja idea on sama. Joo, niin, niin me tutkitaan vähän tätä pitää-verbiä, eli tässä on kolme erilaista versiota. Yksi, mä pidän loman, ja mä pidän Suomen kesästä, ja kolme, mun pitää levätä. Kolme eri ideaa. Eli huomaatko, mikä ero? Joo. Joo. Minä ymmärsin ja Joo. toivon, että muistan. Joo. Ja, mutta kyllä se tulee automaattisesti tulee kontekstista, mutta tämä on ja se on vähän vaikea muistaa, mutta siksi kun minä puhun suomea, minä
yritän käyttää vain täytyy ja tykän Joo, ne on helpompia sana. käyttää. Joo, joo. Tämä on Koska paljon. sana pitää on vähän vaikea, mutta Joo. joo, minun täytyy käyttää pitää Hyvä. enemmän. Joo, täytyy treenata. Ei saa varoa sitä, koska se on hyvä sana kyllä, mutta sillä on kolme merkitystä ja enemmän vielä, mutta mun pitää käyttää sanaa. Tämä oli hyvä lause. Pitää enemmän. Se oli hyvä. Joo. Joo, just. No sitten, nyt kun lomakausi alkaa oikeastaan ensi viikolla, sulla alkaa loma ja aika monella muullakin alkaa loma, niin laitatko sä lomaviestin jollekin, että mä olen nyt lomalla, mua ei saa kiinni, tai informoitko sä ihmisille, että sä olet lomalla? En vielä, koska joo, minun Joo. sukulaiset, koska minun sukulaiset Joo. tietävät, että minulla on loma ensi viikolla, Joo. ja me emme jo suunnitellut reissu ytäri. Joo. Kuinka monta kilometriä Raumalta on Poriin? Se on noin 70 kilometriä Raumalta, matka kestää vähemmän kuin tunnin. Joo. Voi sanoa alle tunnin myös. Alle tunnin. Joo. Matka Okay. kestää alle Joo. tunnin. Joo, se on ihan kiva matka. Ei ole hirveän pitkä. Joo. Jos sä jatkasit samassa työpaikassa, niin sit sä sanoisit ehkä työkavereille, että palataan asiaan sitten loman jälkeen. Palataan asiaan heinäkuussa, syksyllä. Tai sit voi toivottaa hyvää kesälomaa, rentouttavaa lomaa. Tuossa on muutamia fraaseja. Mutta sä jo vähän kerroit, että sulla ei ole kovin paljon lomasuunnitelmia siitä syystä, että on pieni vauva. Mutta jos menet yyteriin, niin käyt sä uimassa? Joo, minä tykkään uimisesta, ja minun tyttäreni myös, mutta minä pelkään, että vesi on vielä kylmä, ja se ei ole mahdollista meille. Mutta me suunnitelemme vietä aikaa ulkona, esimerkiksi grillata ja istua iltaa yhdessä. Ystävien kanssa vai perheen kanssa? Perheen kanssa ja minun vaimoni sisko on siellä, ja hänen
hänen miehensi. Aha, olisiko niin kuin siskon ei ole perhettä, on vain mies? Heillä ei ole lapsia vielä. Vaimoni siskon ja siskon miehen kanssa. Ja. Joo, joo, okei, joo. Eli sä vietät aikaa perheen kanssa ja sitten vaimon siskon ja siskon miehen kanssa. No sä jo kerroit, että sä menet rannalle ja vietät aikaa yhdessä, grillaatte läheisten kanssa. Onko se tapa, miten sä rentoudut lomalla? Mikä on sulle paras tapa rentoutua? Parentoutua. Minä en muista, mitä se tarkoittaa. Relax, relax. How you relax? Joo. Minusta, että olla rannalle on tosi rentouttava. Olla ulkona, esimerkiksi metsässä, myös on tosi rentouttava. Ja minä tykkään olla ulkona, koska minä tykkään Suomen säästä paljon. Tykkäätkö Ja hyttysistä? mitä? Tykkäätkö hyttysistä? Moskiitos. Moskitos. Minä en pelaa. Minä en pelaa hytyisiä. Ja okei, hyvä. Olet hyttysen kestävä. Joo. Joo. Eli Suomen sää on hyvä. Monet tykkää kesä Suomen säästä, mutta sitten kun tulee ensimmäinen hyttynen, niin sanoo, että ei, tämä ei ole hyvä. Joo, mutta sinulla ei ole sitä ongelmaa. Mutta tavallisesti minä käytän erityistä erityistä en tiedä kemikaali jotka auttaa hytyisiä against ilman, en tiedä, joka Joo. auttaa Voi olla niinku pois, hytyisiä hyttysiä pois. vastaan. Hyttysiä vastaan, Joo. against, joo. Hytyisiä vasta, joo. Ja silloin nimi, sen nimi on hyttyskarkoite. Joo, hyttyskarkoitetta, ja minä voin ostaa sen kaupasta, jostakin kaupasta. Joo. Onko off tai joku tällainen? Joo. Joo, se on ainakin yksi merkki. Kyllä, hyvä. Kalastatko sinä? Ei, minulla ei ole hyvä kalastaa. Aha, joo. Onko, et ole, et onnistu hyvin vai et tykkää? Tai et osaa? Minä en tiedä, miten kalastaa. Joo, okei, okay, joo. Koska Raumalla ja myös Porissa siellä monet ihmiset paljon kalastavat, kun siellä on. On tietysti meri lähellä. Joo. Joo, minulla on työystävä, kuka kalastan usein, ja tänään me keskustelimme, että ensi viikolla me voimme käydä kala
Kalassa. Joo, voimme käydä kalassa. Joo, se on hyvä idea. Menettekö te huvipuistoon joskus? Käyttekö te huvipuistossa? Huvipuistossa. Särkänniemi tai Linnanmäki tai joku sellainen. Minä en tiedä, mitä Fun se on. fun park. Joku. Minä olen ollut siellä pari kertaa monta vuotta sitten, ja minä tykkään tästä paljon, mutta ei tänä vuonna. Lapsi on liian pieni, hän ei ehkä. Joo, joo. Mutta sitten kun hän kasvaa, niin varmasti tykkää mennä. Tässä on pieni milloin viimeksi peli. Ja nyt mä kysyn muutaman. Tämä on vähän pieni. Mä ehkä suurennan tätä pieni hetki. Mä laitan sen näin, niin näkyy ehkä paremmin. Kysyn sinulta muutaman kysymyksen milloin viimeksi, ja sinä voit myös kysyä minulta. Milloin viimeksi olet juonut kahvia? Minä join kahvilla tänään aamulla töissä. Okei. No, milloin viimeksi olet korjannut autoa? Viimeksi minä olen korjannut autoa viime vuonna, ja minä teen sen joka vuosi. Joo, eli sinä osaat itse remontoida. Joo, minulla on vanha auto, ja minun täytyy korjata sen joka vuosi, mutta se ei niin kallis. Okei. Joo, se on halvempaa kuin korjaa itse. Ja jos osaa, niin vanha auto on hyvä. Vanhat autot ovat usein tosi kestäviä. Milloin viimeksi olet grillannut ruokaa? Minä grillaan ruokaa nyt joka viikon loppuna. Kesäaikaan. Joo. Hyvä. Milloin, onko sulla silmälasit? Silmälasit ei. Ei ole, no sitten et ehkä Mutta osta. minä olen tehnyt operation. Minä en muista Silmäleikkauksen. silmäleikkauksen pari vuotta sitten, ja nyt minä en käytä silmät. Joo, okei, et käytä silmälaseja. No sitten mä voin kysyä, milloin viimeksi ostit silmälasit? En ole varma, mutta minä luulen, että se oli noin 7 vuotta sitten. Joo. Onnistuiko silmäleikkaus tosi hyvin? En ymmärsin. Menikö se operaatio hyvin? Joo, joo, Okei. minä olen iloinen, että minä olen tehnyt sen. Joo, joo. Minä monta kertaa olen ajatellut, että haluaisin tehdä, koska on hankala aina silmälasien kanssa, mutta vähän pelkään. Siksi kysyn. Joo. Milloin viimeksi olet uinut järvessä tai meressä?
Se oli viimeksi minä olen uinut järvessä viime vuonna ja myös meressä. Mutta minä tykkään uimisesta järvessä Suomessa, koska Suomessa on paljon paikkaa uiminen varten. Joo, on helppo sanoa, Suomessa on paljon uimapaikkoja. Uimapaikkoja, joo. Joo. Mä kirjoitan sen vielä ja toi on myös helppo sanoa, että mä tykkään uida järvessä. Sun ei tarvi, sä voit sanoa, että mä tykkään uimisesta järvessä, mutta helpompi lause on sanoa, että mä tykkään uida järvessä, koska tykkään, sä voit käyttää perusmuotoa sen jälkeen. Se on tosi kiva lyhyt versio. Kysy minulta pari kysymystä. Joo. Oletko sinä koskaan matkustaa junalla? Joo, olen matkustanut junalla, mutta siitä on monta vuotta aikaa. Mä kävin ehkä 2017, kun mulla oli paljon opiskelijoita Lapissa, niin mä kävin katsomassa heitä siellä Lapissa, niin silloin matkustin junalla, mutta en usein. Joo. Milloin viimeksi sinä olet leiponut kakkua? Hyvä kysymys. Minä en ole hyvä leipuri ja mä luulen, että viimeksi olen leiponut kakkua viime kesänä, kun mun bonuslapsi täytti 18 vuotta. Paljon aikaa Joo. sitten, vuosi sitten. Joo, kysy yksi kysymys vielä, niin mennään sitten eteenpäin. Joo. Milloin viimeksi sinä katsoin elokuvaa? Katsoit? Joo. Minä en katso usein elokuvaa, mutta olen katsonut ehkä 2 kuukautta sitten viimeksi jotakin elokuvaa, mutta en ehkä katsonut ihan kokonaan. Joo. Katsotko sinä paljon? Okei. En paljon nyt, koska minä olen Rauma, mutta kun minä asuin Espoossa, joo, melkein joka viikon loppua minä katsoin jotakin elokuvaa. Minä tykkään tästä. Ja minä olen katsonut elokuvaa paljon, kun minä katsoin elokuvaa paljon, kun minä asuin Kiovassa, Ukrainassa. Joo. Eli se on yksi hyvä harrastus, mukava harrastus. Tykkäätkö komedioista vai action toimintaelokuvista vai? Minä tykkään kaikki. Joo, Minä tykkään tykkään kaikista. kaik minä tykkään kaikista. Joo. Joo, okei. Se on esimerkiksi kun minulla on I wanted to say it depends on the mood. Joo, Tunnelma on se riippuu fiiliksestä tai mielialasta. fiiliksestä. Joo, fiilis. Tunnelma, voisinko sanoa tunnelma? Ei, se riippuu minun Joo, tunnelmani. et voi sanoa, tunnelma on enemmän niin kuin atmosfääri. Mutta kun se on sinun sisällä se mood, niin se on ehkä
se riippuu mun mielialasta tai mä sanoisin ehkä se riippuu fiiliksestä. Joo, Se on kiitos. paremmin. Joo. Tässä on nyt, kun puhutaan vapaa-ajalta ja ehkä lomasta, niin sulla voi olla, että sulla tulee ideoita. Jos mä kysyn puhekielellä, että tuut sä mun kanssa lenkille tai lähet sä mun kanssa kahville, tuut sä mun kanssa vaikka Yyteriin, niin onko sulle selvä, jos joku kysyy tällaisilla fraaseilla? Onko helppo ymmärtää? Jos minä luen, se on helppo, mutta minä ajattelen, että sinä vain puhut, se olisi ihan tosi vaikea minulle. Joo. Mä laitoin ne tähän puhekielellä just siitä syystä, että tavallisesti näitä ei kirjoiteta, vaan puhutaan. Niin, Joo. reagoi. Mä kysyn sinulta. Hei Dima, tuutsä meille kahville? Joo, mieluummin minä menen teidän kanssa kahville. Kiva, kiva. Entäs mennäks festareille? Joo, se ihan hyvä idea. Me voimme mennä festareille, mutta milloin? Ruissalossa on täällä Turussa festareita kesällä, en ole katsonut milloin. Hei, kun mä kysyn sulta, että mennäänkö festareille, niin mitä tarkoittaa, kun vastaus usein on, että joo, mennään vaan. Miksi mä sanon mennään vaan? Minä en tiedä, miten kääntää sen, mutta minä luin sen ja minä ymmärrän, että se on esimerkiksi joo, let's go. Joo. Joo, ja tää on sellainen kummallinen sana, vaan. Suomalaiset käyttää sitä vähän joka paikassa ja sillä ei ole mitään ideaa, että se on vähän semmoinen mennään vaan, se on pehmeä loppu, mutta sillä ei ole kovin suurta merkitystä. Että mä voin sanoa, että joo, mennään, mutta mennään vaan, se on vähän kohtelias, se on vähän ystävällinen, vähän pehmeä. Joo. Minä muistan, että esimerkiksi minä voin sanoa mennään vaan tai esimerkiksi tehdään niin. Joo, tehdään vaan, tehdään Tehdään niin. vaan, tehdään niin, joo. Kyllä, joo. Jos mä kysyn sulta, että lähetäänkö mökille, niin mitä sä vastaat? Lähetään vaan. Lähetään vaan. Se kuulostaa heti tosi, tosi, tosi ystävälliseltä ja kivalta, kun sä sanot näin. Se tulee sellainen pehmeä olo. Ja sitten jos ei, niin mä en pääse, mä en voi lähteä ja bla bla bla. Joo. Mä otan tämän pois ja oliks se niin, että sä valmistaudut ykitestiin? Vai olitko sä jo? Mitä? Valmistaudutko sä ykitestiin vai olitko sä jo? Minä olen joo, min Olit jo. minä voin tehdä ykitestin, mutta esimerkiksi 4 tai 5 kuukautta sitten päästä. Myöhemmin, joo. Myöhemmin, Sitten, joo. mutta tänä vuonna se Okei. on minun Tavoite. tavoite. Joo. Kyllä, joo. Sitten me otetaan vähän ykityyppisiä treenejä. Otetaan tästä kaksi situaatiota. Ja saat numero 5. Saat 30 sekuntia aikaa puhua.
katso tätä tehtävää, tätä tilannetta ja nyt voit valita, mitä sä haluat tehdä. Ja sitten sä olet menossa lomalle johonkin paikkaan ja sä haluat tietää, sä haluat vähän lisätietoja. Kun olet valmis, niin voit puhua. Mm-hmm. Joo, olen valmis nyt. Okei, ole hyvä. Moi, minä voin koiskella ratsasta, mutta minulla ei ole kokemusta ja voin kysyä sinulta, jos se on mahdollista tehdä sen tänään. Mitä maksa on? Joo. Mitä se maksaa? Se Mitä on, se maksaa? joo, ja se on hyvä, että sä käytit vähän eri sanoja, että kun, sit kun sä menet siihen testiin, niin jos sä käytät näitä samoja sanoja, mitä täällä on, niin sä et saa siitä mitään lisäarvoa tai pisteitä, mutta kaikki esimerkiksi, kun täällä sanoit kysy hinnasta, tosi hyvä sanoa, mitä se maksaa, koska se on sinun oma lause, se on eri lause tässä kysymyksessä. Ja mä voin kokeilla ratsastaa tai haluan kokeilla ratsastaa, mutta mulla ei ole kokemusta. Onko se mahdollista tänään? Se on ihan hyvä ja ihan riittävä tähän tehtävään. Sä olet hotellissa ja sä et tiedä, missä sun avaimet on. Ja menet resepsuuniin. Mitä sanot? Hukkasit hotellin avaimen, menet infotiskille. Hukkasit hotellin avaimen. Minä en ymmärrä. You lost key. Ja olet hotellissa. Mitä puhut? Minä olen virkailija resepsuunissa. Mitä sanot minulle? Joo, olen valmis. Moi, anteeksi. Minulla on ongelma. Minä hukasin hotellin avaimen ja minä haluan kysyä sinua, että onko se mahdollista. Onko se mahdollista ottaa vara-avaimen, mutta minä olen vähän kiireinen, koska minun tyttäreni sisällä ja minun täytyy open. I don't know how to open the door. Avata. Mitä? Vata? Avata. Minun täytyy avata. Minun täytyy avata oven. Joo. Kyllä. Ovi. Minun täytyy avata ovi. Tytär on pieni. On ehkä hätä. Joo. Mä hukkasin hotellin avaimen ja mä haluan kysyä, onko mahdollista ottaa tai saada vara-avain. Mä olen vähän kiireinen. Joo, hyvä. Eli tässä on yksi tehtävätyyppi, yksi treenityyppi, tilanteet. Niitä tulee normaalisti 5 tai 6 ja ne tulee aika nopeasti siellä. Mutta sitten meillä on vielä 2 tehtävätyyppiä. Tässä on kertominen. Ei oteta tänään kertomista, vaan saat kertoa mielipiteen. Yksi mielipide vielä lopuksi. Voit valita A, B, C, D tai E. Mitä mieltä olet? Paras tapa viettää lomaa, lomastressi. Ei tarvitse lomaa, loma ei ole tärkeä. Overestimated. Ja ihminen tarvitsee lomaa.
onko hyvä, että loma on yhteen menoon, eli se on yksi Se... pitkä loma vai Minä pieni? olen Joo. valinnut. Minä olen valinnut D, koska kaikki muuta en ymmärsin. Okei. No niin, joo. Mutta se on ihan hyvä valinta. Eli ihminen tarvitsee lomaa minimi yksi kerta vuodessa, kun olet Joo, valmis. minä olen sitä mieltä, että joka ihminen tarvitsee lomaa ainakin kerran vuodessa, koska se on tärkeä, koska se on tärkeä. Ja minusta, että kun sinä matkustaa ulkomaille, sinä voit saada erilaisia nähtävyys, emotions, I don't remember. Kokemuksia. Oh, joo, erilaisia kokemuksia, ja se voi olla tosi rentouttava, kun sinä vaihtut paikkaa. Kyllä. Ja se on jopa parempi kuin sinä voit tehdä pari kertaa lomaa vuodessa, esimerkiksi talvella tai kesällä, koska se on tosi erilainen loma. Ja kun minä asun Suomessa, ja se on ihanaa, kun minä matkustan ulkomaille kesällä, mutta talvella loma minä vietän Suomessa. Täällä on paljon aktiviteetti talvivarten. Voi sanoa ihan yksinkertaisesti, että täällä on paljon aktiviteetteja talvella. Eli Talvella, oliko joo. se toisinpäin? Eli on ihanaa, otetaan toi pois, eli on ihanaa viettää, sä vietät lomaa Suomessa talvella. Joo. Joo. Joo, koska on paljon aktiviteetteja täällä. Joo. Joo. No nyt mä haluan, että sä mietit sitä vähän yleisellä tasolla. Mitä ihmiset yleensä saa, kun ne pitää lomaa, kun niillä on lomaa, niin mitä se antaa? Ajattele sitä niin kuin ehkä ihmisten terveys tai yhteiskunta, society, mitä se antaa? Yritän vähän nostaa sitä abstraktiksi. Mitä se, että ihmiset pitävät lomaa, niin mitä se tekee? Mitä se tekee kenelle? Mitä se tekee ihmisille? Miten he voivat? Ja mitä se, kun he menevät syksyllä töihin, niin vaikuttaako se työpaikassa? Onko siinä jotain positiivista? Okei, joo, ymmärsin. Esimerkiksi kun ihminen
pelan ihminen on pelaa takaisin töihin lomalta. Hänellä on tosi hyvä mood. Mieli. Joo, tosi hyvä mieli ja kaikki feel Tuntevat. ja kaikki tuntevat tätä. Like, Tämän, kyllä. tämän tuntevat tänään ja en tiedä mitä muut. Joo, se on ihan hyvä. Ja varmasti työ on tehokas. Hän voi tehdä paremmin työtä, hän on aktiivinen, energinen. Voi olla. Joo, minä muistan, mutta minä tykkään suomen saasta ja minun ei tarvitse matkustaa mitälle, koska vain sometimes joskus minun tarvitsee vähän enemmän lämpöä. Kyllä, joo. Joo, se on persoonakohtainen asia ja sinulle sopii hyvin, hyvin tämä, niin kuin sä kerroitkin, että talvella on hyvä aika lomailla, koska on mahdollista tehdä erilaisia aktiviteetteja. Hyvä. Tänään puhuttiin vähän lomasta ja nyt tosi hyvää lomaa sinulle. Sulla alkaa just sopivasti loma ensi viikolla. Niin. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Nautin lomasta ja hyvää viikonloppua myös. Kiitos. Kiitos. Samoin Moi moi. Nähdään ensi viikolla. Nähdään. Moi moi. Thank you.